Meillä on kätten päälle paneminen tänä päivänä aiheena, ja se todella löytyy sieltä hengellisen lapsuuden luettelosta hebrealaiskirjeen 6. luvun alusta, joten Jumala on nähnyt hyväksi, että heti siinä hengellisessä lapsuudessa jo tulemme tuntemaan, ymmärtämään, jopa kokemaan sen, mitä tämä käsite sisältää, kätten päälle paneminen. Jeesus, kun hän vaelsi täällä, niin hän meitä opetti. Hän näytti oikein malliesimerkkiä meille, kuinka kristityn tulee elää ja toimia, ajatella ja suhtautua asioihin. Muistamme, kuinka Jeesuksen luokse tuotiin pieniä lapsia. Siitä kerrotaan Markuksen evankeliumin 10. luvussa, jakeesta 13 eteenpäin. Ja he toivat hänen tykönsä lapsia, että hän koskisi heihin, mutta opetuslapset nuhtelivat tuojia. Mutta kun Jeesus sen näki, närkästyi hän ja sanoi heille, sallikaa lasten tulla minun tyköni, älkääkä estäkö heitä, sillä sen kaltaisten on Jumalan valtakunta. Totisesti minä sanon teille, joka ei ota vastaan Jumalan valtakuntaa niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. Ja hän otti heitä syliinsä, pani kätensä heidän päällensä ja siunasi heitä. Varmaan opetuslapset ajattelivat, että tuollaiset pienet lapset nyt eivät saa häiritä Jeesuksen tärkeää työtä. Mutta tämä oli myös sitä Jeesuksen tärkeää työtä. Ei Jeesus näitä kehottanut kastamaan tai muuta sakramentteja, toimituksia lapsille tekemään. Hän sanoikin, että joka ei ota Jumalan valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. Lapset olivat jo Jumalalle otollisia. Päinvastoin meidän aikuisten pitää tulla lasten kaltaisiksi. Mutta siitä huolimatta Jeesus otti heitä syliinsä. Hän pani kätensä heidän päällensä ja siunasi heitä. Lapsetkin tarvitsevat siunausta, niin kuin me kaikki tarvitsemme siunausta. Eli tässä tapauksessa tämä Jeesuksen kätten päällepano merkitsi siunaamista. Se merkitsi esirukousta. Kukapa sen enemmän esirukousta tarvitsee kuin pieni lapsi, jolla on koko elämä edessään. Aivan niin kuin kerrotaan Eino Waldenista, että hän tuli kokouksesta kotiin ja sanoi vaimolle, että 1,5 ihmistä pelastui kokouksessa. Ja vaimo kysyi, että mitä se tarkoittaa. Niin hän sanoi, että 1 vanha mummo ja 1 pieni lapsi. No, vaimo ajatteli, että jaa, se lapsi on se puolikas. Mutta Eino selitti, että se vanha mummo oli se puolikas, kun hänen elämänsä kyllä meni hukkaan, mutta sielu pelastui. Ja se lapsi oli se kokonainen, kun pelastui sekä sielu että tuleva elämä. Ja näinhän se on. Meidänkin tulee rukoilla pienten lasten puolesta esirukousta. Eli nyt heti hengellisen lapsuuden aikana Jumala tahtoi, että me opimme esirukouksen. Tietenkin kaikki tavallinen rukous, ylistäminen, palvonta, sen me opimme heti toivottavasti, kun uskoon tulemme ja olemme oppineet. Mutta myöskin tämä esirukous ja kätten päälle paneminen, se on meidän etuoikeutemme. Siinä on voima. Mutta tällä kätten päälle panemisella on muitakin tarkoituksia. Otan 4 muutakin tässä vielä esille kuin tämä siunaaminen ja esirukous. Esimerkiksi apostolien tekojen luvussa 8 kerrotaan eräästä tärkeästä kätten päälle panemisen merkityksestä ja seurauksesta. Vaikkapa sieltä 8. luvun jakeesta 14 eteenpäin. Kun apostolit, jotka olivat Jerusalemissa,
kuulivat, että Samaria oli ottanut vastaan Jumalan sanan, lähettivät he heidän tykönsä Pietarin ja Johanneksen. Ja tultuaan sinne nämä rukoilivat heidän edestänsä, että he saisivat Pyhän Hengen. Sillä hän ei ollut vielä tullut yhteenkään heistä, vaan he olivat ainoastaan kastetut Herran Jeesuksen nimeen. Ja silloin he panivat kätensä heidän päällensä, ja he saivat Pyhän Hengen. Mutta kun Simon näki, että henki annettiin sille, jonka päälle apostolit panivat kätensä, toi hän heille rahaa ja niin edespäin. Sieltä tuli apostoleja Jerusalemista, kun Filippuksen kautta syntyi Samariassa herätys. Oli hyvin tärkeää, että he saisivat heti alusta lähtien jo täyttyä Pyhällä Hengellä. Saisivat sen voiman, jota todistamiseen ja tähän kilvoitteluun muutenkin tarvitaan, joka on niin tärkeää meille. Ja nämä veljet toimivat niin, että he rukoilivat ja sitten he panivat kätensä näiden vastauskoon tulleiden päälle ja he saivat Pyhän Hengen. Samalla tavalla kerrotaan myöskin apostoli Paavalista. Apostolien teot 19 kertoo hänestä jakeessa 6. Paavali toimi samalla tavalla kuin nämä Jerusalemin apostolit. Hän tapasi Efeson opetuslapsia, noin 12 miestä, ja kerrotaan jakessa 6, kun Paavali pani kätensä heidän päälleen, tuli heidän päällensä Pyhä Henki, ja he puhuivat kielillä ja ennustivat. Paavali tunsi tämän toimenpiteen, että Jumala tahtoo toimia kätten päälle panemisen kautta. Me emme tiedä kaikkia, emme ymmärrä kaikkia, miksi Jumala toimii niin kuin toimii. Mutta varmasti yksi sellainen syy tähän on se, että Jumala tahtoo valjastaa meitä käyttöönsä. Hän tahtoo toimia, tehdä omaa työtään sinun ja minun kautta. Ja sen tähden hän on meille ilmoittanut tällaisen kätten päälle panemisen. Nyt nämäkin veljet saivat täyttyä jopa Jumalan Pyhällä Hengellä ihan kätten päälle panemisen kautta. Tämä kertoo meille siitä samasta asiasta, kun on se tosiasia, että seurakunnan johdossa on vanhimmistoveljet. On sellaisiakin ihmisiä, jotka väheksyvät vanhimmiston tehtävää, ajattelevat, että kyllähän Jumala voi suoraan toimia. No se on totta. Jumala voi toimia suoraan. Ja monta kertaa hän toimii suoraan. Mutta joskus Jumala toimii toisten uskovien kautta. Kätten päälle panemisen kautta. Vanhimmiston kautta. Jopa niin, että eräskin henkilö ei edes Niilo Ylivainion kokouksessa parantunut. Ei sitten niin millään, vaikka monta kertaa Ylivainio rukoili. Mutta kun hän omassa seurakunnassaan pyysi vanhimmistoa voitelemaan öljyllä ja panemaan kädet päälle, niin hän parantui. Siinä tapauksessa Jumala toimi tällä tavalla. Hänellä oli syynsä. Varmasti hän halusi opettaa tätä vastuuta, joka meillä on toinen toisistamme. Opettaa sitä, että meillä on tehtävä. Sinulla on tehtävä ja minulla on tehtävä Jumalan valtakunnassa. Itsekin olen saanut täyttyä Pyhällä Hengellä kätten päälle panemisen kautta. Ja Jumala valitsee aseensa. Hän on ihan suvereeni. Hän ei ole lahjoittavissa. Hän valitsi luterilaisen kirkkoherran ja vielä ruotsinkielisen. Gunnar Wexström laski kätensä minun pääni päälle ja sain kokea täyttymisen Pyhällä Hengellä ja puhua uusin kielin. Kiitos Jumalalle siitä, että hän toimii, hän elää, hän välittää meistä. Hän myöskin haluaa armolahjoja välittää kätten päälle panemisen kautta. Tämä on tällainen kolmas merkitys, jota olen löytänyt Jumalan sanasta. Ehkä sinä löydät
enemmän kuin nämä viisi, jotka tässä tuon esille. Ja kiitellään siitä Herraa, jos löytyy Raamatusta vielä lisääkin. Ensimmäisessä Timoteus-kirjeessä 4. luvussa, jakeessa 14, Paavali kirjoittaa nuorelle Timoteukselle: älä laiminlyö armolahjaa, joka sinussa on, ja joka sinulle annettiin profetian kautta, vanhinten pannessa kätensä sinun päällesi. Siellä oli nuori apostoli Kokelas, nuori apostoli, jota Paavali sai olla opettamassa. Paavali ja itseään Jeesus opetti suoraan, sillä hänestä tuli ensimmäinen pakanain apostoli. Mutta nyt näemme, että Paavali jakaa tätä opetusta eteenpäin Timoteukselle näissä kirjeissä. Nämä ovat hyvin tärkeitä kirjeitä, nämä Timoteuskirjeetkin ja Tiituskirje. Jos sinä haluat palvella Herraa, olla hänen palvelijansa ja työntekijänsä jollakin saralla, jollakin tavalla, niin lue näitä kirjeitä. Ja Paavali kertoo, että vanhimmat panivat kätensä Timoteuksen päälle. Silloin tuli profetia. Ja tämän profetian kautta jokin armolahja annettiin Timoteukselle. Mikä se sitten lienee, tässä ei sitä kerrota. Jumala jättää sen mahdollisuuden auki, että hän voi minkä tahansa armolahjan antaa meille. Tälläkin tavalla, vanhinten pannessa kätensä sinun päällesi. Kannattaa aina laskea käsiään toisen päälle, kun kokee siihen kehotusta ja tulee sellainen mahdollisuus, Jumalan johdatus, että saamme rukoilla jonkun puolesta, laittaa kätemme hänen päällensä. Jos tässä kerrottaisiin, mikä se armolahja oli, niin me saattaisimme tehdä semmoisen opin, että vain sitä armolahjaa voi saada kätten päälle panemisen kautta. Me olemme tällaisia, vajavaisia. Ja uskon, että siksi Jumala ei voi meille aina kaikkia kertoa. Hän joutuu vähän salaamaankin meille asioita, että me saisi ja ottaisi vääriä käsityksiä ja tekisi vääriä oppeja. Jeesus joutui nuhtelemaan fariseuksia siitä, että heillä oli näitä isien perinnäissääntöjä. He olivat tehneet tiukkoja oppeja ja vetelleet johtopäätöksiä asioista ja tehneet semmoisia jatkojuttuja. Ja sanotaan juutalaisista varsinkin, että missä kaksi juutalaista on koolla, niin siellä on kolme mielipidettä. Jollakin on siis kaksi eri mielipidettä. No, kyllä me länsimaiset ihmisetkin ja Pohjolan ihmisetkin olemme monta kertaa samanlaisia, että meillä on niitä omia mielipiteitä. Ja emme aina ole edes varmoja, että ovatko ne oikeita. Saattaa meilläkin olla joskus kaksi eri mielipidettä. Paavali jatkaa Timoteukselle vielä, kun mä käännän tässä omassa raamatussani yhden lehden eteenpäin, niin siinä toisen Timoteuskirjeen 1. luvussa 6. jakeessa: siitä syystä minä sinua muistutan virittämään palavaksi Jumalan armolahjan, joka sinussa on minun kätteni päälle panemisen kautta. Nyt ei tässä tapauksessa ollut vanhimmisto liikkeellä, vaan oli Paavali. Hänkin oli laskenut jossakin tilanteessa Timoteuksen päälle kätensä, ja siinäkin Timoteus sai jonkin armolahjan. Me tiedämme ne 9 armolahjaa, niistä on ollut raamattotuntejakin, ja voimme raamatusta niitä kertailla, mitä ne ovat. Ne 9 perusarmolahjaa. Mutta nyt Timoteus sai toisenkin armolahjan kätten päälle panemisen kautta. Ja Jumala selvästikin halusi varustaa Timoteusta todelliseen tehtävään, johonkin tärkeään suureen tehtävään, kun hänellä oli vähintäänkin 2 armolahjaa. Tällainen menettely, kätten päälle paneminen, tämä ei ollut ainoastaan Paavalin eikä vanhimmiston
Jerusalemin vanhimmiston yksityisoikeutta eikä mikään uusi keksintö Jumalalta. Tätä oli harjoitettu kautta aikojen, kautta vuosituhanten. Muistamme sieltä Mooseksen kirjojen aivan loppujakeista, siis 5. Mooses 34 ja 9. Joosua, Nuunin poika, oli täynnä viisauden henkeä, sillä Mooses oli pannut kätensä hänen päällensä ja israelilaiset tottelivat häntä ja tekivät niin kuin Herra oli Moosekselle käskyn antanut. Jo siellä Hamassa muinaisuudessa tapahtui tällaista, että Mooses laittoi kätensä Joosuan päälle, nuoren miehen päälle. Ja hänkin sai armolahjan, hän sai viisauden sanat. Aivan niin kuin Salomo sai Jumalalta rukoushetkessä viisauden sanat, taivaallisen viisauden. Voi miten tärkeä tämäkin armolahja on. Ja me näemme sen jo siitäkin, kun noin kauan sitten kätten päälle paneminen tapahtui ja viisauden sanat tulivat Joosualle. Ei ihme, että kansa totteli häntä, koska hän puhui Jumalalta saadun viisauden mukaisesti, johti viisaasti kansaa. No sitten neljänneksi, kätten päälle panemisen kautta parantuu sairaita. Näin Jumalan sana meitä opettaa. Jeesus itse aloitti tämän tällaisen meille esimerkiksi jo maanpäällisen elämänsä aikana. Siellä Markuksen evankeliumin 6. luvussa siitä kerrotaan, Markus 6 ja jae 5. Jeesuksesta sanotaan, hän ei voinut siellä tehdä mitään voimallista tekoa, paitsi että paransi joitakuita sairaita panemalla kätensä heidän päälleen. Ja hän ihmetteli heidän epäuskoansa ja hän vaelsi ympäristössä kulkien kylästä kylään ja opetti. Jeesus oli Nasaretissa, kotikaupungissa. Betlehem oli hänen syntymäkaupunkinsa, mutta hänen lapsuutensa kaupunki oli Nasaret. Ja hän koki siellä, sai vastaansa epäuskoa. No, se voi olla vaikeata ymmärtää, että Jumalan poika kulkee heidän keskuudessaan. Se on se, joka oli pienenä pojan nassikkana siellä ja siellä rakentajana toimi, rakentajan poikana ja opetteli maallista rakentaja-ammattia. No hänkö on sitten Jumala? Saattoi olla vaikeata käsittää. Nämä asiat menevät joskus yli meidän käsityskykymme, mutta Jeesuksesta sanotaan, että tämän epäuskon takia hän ei voinut tehdä siellä mitään voimallisia tekoja. No joitakuita sairaita parantui. Meidän voisi käydä niin, että jos joitakuita sairaita parantuisi, niin me julistaisimme joka paikassa, että sairaita parantuu minun kauttani. Näinhän se helposti käy. Mutta jos niitä on vain joitakuita, niin Jeesuksesta sanottiin, että ei oikeastaan mitään voinut tehdä. Se oli ihan mitätöntä. Se oli ihan vähäistä. No me ymmärrämme, jossakin toisessa paikassa sanotaan, että hän paransi kaikki sairaat, jotka siellä olivat. Ja me tiedämme, että paikkakunnalla voi olla aika paljon sairaita. Ja varsinkin siihen aikaan, kun lääketiede ei ollut niin kehittynyttä, niin niitä varmasti oli paljon. Mutta nämäkin muutamat, kiitos Herralle heistä. Se ei aina ole meidän omasta uskostamme kiinni. Voi sellainenkin parantua, joka on ihan epäuskoinen, kunhan rukoilijalla on uskoa. Edes sen verran, että panee kätensä pään päälle ja rukoilee. Sekin riittää. Herra voi parantaa. Hän vastaa lopusta ja hän tekee sen, minkä tekee. Mutta kyllä tämänkin Raamatun kohdan mukaan, niin epäusko voi siinä jonkun verran joskus haitata asiaa. Mutta pannaan ystävät rohkeasti mekin Jeesuksen mallin mukaan kätemme sairaiden päällä ja pyydetään terveyttä. Ei se ole mikään häpeä ja nolo tilanne, jos ei siinä hetkessä parannu.
parannus ja sairas. Voi olla, että joskus toisen kerran parantuu ja voi olla, että kun joku toinen jatkaa siitä ja rukoilla jatkaa sitä rukousta, niin sitten se ehkä tapahtuu. Herra hetken ja tilanteen päättää, milloin mitäkin tapahtuu. Ja jälleen kun käännän yhden lehden omassa raamatussani, tulen Markus 7, jakeen 32 kohdalle. Ja siellä sanotaan, että Jeesuksen tykö tuotiin kuuro, joka oli melkein mykkä. Ja he pyysivät häntä panemaan kätensä hänen päälleen. Niin hän otti hänet erilleen kansasta, pisti sormensa hänen korviinsa, sylki ja koski hänen kieleensä ja katsahti ylös taivaaseen, huokasi ja sanoi hänelle, Effata, se on aukene. Niin hänen korvansa aukenivat ja hänen kielensä side irtautui ja hän puhui selkeästi. Joskus käy näin, että kun kädet laitetaan päälle, niin se ei vielä silloin tapahdukaan, niin kuin äsken mainitsin. Ja kuule, se tapahtui Jeesuksellekin tässä kohtaa nyt näin. Jeesus pani kätensä sairaan päälle, mutta mykkä ei ruvennut puhumaan eikä kuuro saanut kuuloansa. Tuli odottaa vielä, tuli jatkaa. Uskon hengessä vaan eteenpäin. Me emme ymmärrä kaikkia tätä, mitä Jeesus teki, mutta Jumala antaa meillekin viisauden, mitä kaikkea tulee tehdä. Yleensä se on esirukouksen jatkaminen. Se on tavallisimmin se, mitä tulee tehdä. Ja Herra vastasi tässäkin seurauksista. Ja Effata on aramean kieltä. Tarkoittaa, että aukene. Se oli Jeesuksen kotikieli, vaikka hän puhui kreikkaa kyllä ihan hyvin ja niin kuin muutkin nämä opetuslapset ja apostolit. Silloin kun Raamattu Uusi testamentti käyttää sanaa hebrea, hän puhui hebrean kielellä, se tarkoittaa aramean kieltä. Siihen aikaan aramean kielen nimi oli hebrea. Tänä päivänä se on vähän toinen kieli, mutta Jeesus sillä oman äitinsä kielellä, äidin kielellään sanoi Effata. Aukene. Ja silloin ne korvat aukenivat. On tärkeää, että olemme herkkiä Jumalan johdatuksen edessä sitä odottamaan. Me saamme nähdä suuria asioita Jumalalta. Ja edelleen tässä samalla aukeamalla Markus 8:23 Jeesus tarttui sokean käteen. Taluutti hänet kylän ulkopuolelle, sylki hänen silmiinsä ja pani kätensä hänen päälleen ja kysyi häneltä, näetkö mitään? Tämä katsahti ylös ja sanoi, näen ihmiset, sillä minä erotan käveleviä, ne ovat puiden näköisiä. Sitten hän taas pani kätensä hänen silmilleen ja nyt mies näki tarkkaan ja oli parantunut ja näki kaikki aivan selvästi. Tässäkin tapauksessa Jeesuksen tarvitsi kaksi kertaa laittaa kätensä tämän ihmisen päälle. Ensin hänen päällensä ja sitten hänen silmilleen. Mutta jälleen Jumala näytti voimansa ja tämä sokea sai näkönsä. Eräs sisar oli lapsesta asti sairas. Ja hänellä oli suuria kipuja ja hän oli monissa leikkauksissa elämänsä aikana. Mutta se kipu säilyi ja sairaus säilyi. Sitä ei voitu lääketieteellisesti parantaa. Eräänä päivänä eräs saarnaaja meni vaimonsa kanssa hänen luokseen ja eräs muukin sisar oli siinä paikan päällä. Ja he panivat kätensä tämän sisaren päälle. Ja tuo sisar kertoi jälkeenpäin, että siinä hetkessä Jumalan rauha valtasi hänen olemuksensa. Sellainen syvä Jumalan rauha. Ja seuraavaksi hänen päänsä läpi kulki voima ja se kulki pitkin hänen selkärankaansa ja se parantui. Ei heti, mutta kahden päivän kuluttua tämä sisar oli täysin terve ja pystyi kiittämään Herraa. Jälleen tämä saarnaaja ja hänen vaimonsa ja tuo kolmas henkilö,
He olivat uskollisia siinä, että he rukoilivat, esirukoilivat, panivat käteensä tämän sairaan päälle. Me voisimme jatkaa pitkään näitä esimerkkejä siitä, mitä Herra tekee kätten päälle panemisen kautta. Esimerkiksi apostolien teot 9 kertoo Paavalista, joka oli siihen aikaan nimeltään Saulus, taikka aramean kielellä Saul. Hän kohtasi Herran Jeesuksen, kun hän oli matkalla vainoamaan uskovia. Hän tuli sokeaksi ja hän meni Damaskoon suoralle kadulle Juudaan taloon. Sinne hänet talutettiin ja siellä hän rukoili. Hän antoi pyyntönsä langeta elävän Jumalan puoleen. Hän oli siinä vaiheessa jo uskossa. Ananiaksen sanoista päätellen, kun hän kutsui Paavalia veljeksi. Mutta Jumala puhui tälle Ananiakselle. Hän sanoi, etsi Juudan talosta Saulus-nimistä tarsalaista miestä, sillä katso, hän rukoilee. Ja hän on nähnyt näyssä miehen, Ananias-nimisen, tulevan sisälle ja panevan käteensä hänen päällensä, että hän saisi näkönsä jälleen. Ananias ensin vastusteli, koska hän tiesi, että hän tunsi Paavalin Sauluksen huonon maineen vainoajana. Hän pelkäsi ehkä omastakin puolestaan, mutta Herra vakuutti, että tämä mies on Jumalalle valittu aseen. Me näemme ulkonaisen, me näemme historian, me tunnemme historian, emme tunne tulevaisuutta. Näemme kasvot, emme näe sydäntä. Mutta Herra tietää kaiken, kaiken tämän. Ja siksi hän sanoi Ananiakselle, että tämä Saulu, hän tulee kantamaan Jeesuksen nimeä pakanoiden ja kuningasten ja israelilaisten eteen. Ananias totteli. Hän oli valmis muuttamaan mielipiteensä, kun Herra puhui hänelle. Ja hän meni sisälle, astui huoneeseen, pani molemmat käteensä hänen päälleen ja sanoi, veljeni Saulu, Herra lähetti minut. Jeesus, joka ilmestyi sinulle tiellä, jota tulit, että saisit näkösi jälleen ja tulisit täytetyksi pyhällä hengellä. Ananias tiesi, että mitä Herra aikoo tehdä. Hän tiesi tämänkin pyhällä hengellä täyttymisen. Kiitos Jumalalle. Ja näin tapahtui. Heti putosivat hänen silmistä ikään kuin suomukset. Hän sai näkönsä ja nousi ja otti kasteen. Kiitos Jumalalle. Ja tämä oli se tie, jota pitkin hän Saulusta kuljetti. Saul oli, hänestä tuli pakanan apostoli Paavali. Niin kuin tuossa mainitsin, Jumala itse opetti häntä, mutta hänkin tarvitsi lähimmäisen apua. Apostoli Paavalikin tarvitsi Ananiaksen, josta ei ehkä, en minä ainakaan ole löytänyt hänestä mitään muuta kerrotun Raamatussa. Varmasti eri Ananias kuin se toinen Ananias, jonka puoliso oli Safira. Mutta Herra käytti häntä. Herra lähetti hänet. Kukaan meistä ei ole niin pieni eikä tarpeeton, ettei Jumala tarvitsisi ja haluaisi käyttää sinua ja minua. Kiitos Jumalalle siitä. Ja Jeesus sanoi, kun hän sanoi siellä Markuksen evankeliumin viimeisessä luvussa, hän kertoo, mitä tapahtuu uskoville, mitä tapahtuu vasta kääntyneillekin, kun he tulevat Jeesuksen omiksi. Hän mainitsee monta asiaa, mutta muun muassa tämän, he panevat kätensä sairaisten päälle ja ne tulevat terveiksi. He panevat. Ei sanota, että suuret saarnamiehet, jotka tulevat Amerikasta, he panevat kätensä. Ei sanota, että pelkästään vanhemmistoveljet panevat kätensä. Ei, vaan jotka uskovat, he panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. No, joskus Jumala ei näytä sitä sinulle. Sä olet pannut käteesi jonkun päälle ja ihmettelet, että eipäs tullut terveiksi.
No, tuo henkilö saattaa tulla pian sen jälkeen terveeksi, mutta ehkä Herra ei sitä anna sinun tietää. Me helposti ylpistymme ja otamme sen sitten omaksi ansioksemme. Mutta ollaan ystävät uskollisia. Seurataan silti Herraa ja toimitaan niin kuin hän meille sanassaan sanoo. Muistamme siellä apostolien tekojen ihan viimeisessä luvussa. Muistamme sen Publiuksen, jolla oli maatiloja ja joka otti Paavalin ja merihädästä pelastuneet muutkin ystävällisesti vastaan. Piti vieraanaan 3 päivää. Siellä Paavali näki Publiuksen isän, joka makasi sairaana kuumeessa ja punataudissa. Paavali meni hänen luoksensa, rukoili ja pani kätensä hänen päälleen ja sanotaan, paransi hänet. Raamattu käyttää tällaista suorasukaista sanaa, vaikka ei se Paavali sitä isää parantanut. Ei hänessä sitä voimaa ollut, niin kuin ei minussa eikä sinussa. Mutta nyt jostakin syystä Jumalan sana sanoo, että Paavali paransi. Tässä kohden meitä rohkaistaan siihen, että mekin voimme olla parantamassa. Mekin voimme olla mukana siinä, mitä Jumala toimii. Kyllä mekin tiedämme sen, että voima tulee Jumalalta, mutta kädet ovat sinun. Esirukoukset ovat sinun. No, joku saattaa ajatella, että kyllähän sieluvihollisen palvelijatkin panevat kätensä toisten päälle. Ja kyllä sieluvihollisin palvelijatkin tekevät ihmettekoja. No se on totta. Siellä Egyptissäkin, kun Mooses ja Aaron tekivät niitä Jumalan tekoja ja antavat Faaraalle merkkejä, niin kyllä ne Jannes ja Jambres ja muut noidat matkivat niitä. Kyllä hekin saivat suuria asioita aikaa, mutta Jumala näytti, kuka on suurin. Kun ne sauvat muuttuivat käärmeeksi, niin Aaronin sauva, se käärme, nieli näiden noitien käärmeen, jonka he olivat saaneet aikaan, kun sauva muuttui käärmeeksi. Herralla on aina viimeinen sana. Hän on aina suurempi. Sen takia se eräs tyttö, joka oli lenkillä, hän kauhukseen huomasi siellä metsän keskellä lenkkipolulla, että joku mies seuraa häntä, lähti juoksemaan perään. Ja hän sitten huomasi, että ei hän pääse pakoon, niin hän pysähtyi ja osoitti sormella ja sanoi, että se, joka on minussa, on suurempi kuin se, joka on sinussa. Silloin tämä kaveri lysähti maahan ja jäi siihen ja lähti hoippumaan pois. Jeesus osoitti, että hän on suurempi. Hän on suurin ja hän on meissä. Kiitos Jumalalle. 1. Timoteuskirjeen 5. luvussa on jae 22. Olen tässä lukenut tätä Timoteuskirjettä nyt vähän enemmänkin ja täällä on ihania kehotuksia meillekin. Mutta sitten tulee tällainen kehotus nuorelle Timoteukselle. Jakessa 22. Älä ole liian kerkeä panemaan käsiesi kenenkään päälle. Äläkä antaudu osalliseksi muiden synteihin. Pidä itsesi puhtaana. No mitä tämä nyt tarkoittaa? Ei kuitenkaan saa panna käsiä toisten päälle niinkään. Paavali tarkoitti tällä liian kerkeällä sitä, että on sopimaton tilanne tehdä näin. Ajatellaanpa, jos joku, joka ei halua luopua synnistään, tulee pyytämään jotakin siunaamista, esirukousta, ja me tiedämme sen. Jumala ilmoittaa meille, tai me näemme sen, tai me tiedämme sen jotenkin muuten, että hän haluaa jotakin siunauksia. Sellaiseen tilanteeseen pätee tämä ohje, että älä ole liian kerkeä, älä liian helposti pane käsiesi kenenkään päälle. Tässähän viitattiin, älä antaudu osalliseksi
muiden synteihin. Siinä tilanteessa pikemminkin tulee kertoa siitä, kuinka vaarallista on synti, kuinka se kadottaa, kuinka se, vaikka me saisimme sen anteeksi, jos me jatkamme sitä ensin ja haluamme jatkaa vuosikausia ja sitten vasta tehdä parannuksen, se tuhoaa meidän elämäämme. Me kutsumme tämmöistä henkilöä parannuksen ensin. Anna elämäsi Jeesukselle. Hän pelastaa sinut. Ja niin edespäin. Herra tulee tässä meitä ohjaamaan, kyllä. No sitten vielä viimeiseksi ja viidenneksi. Kätten päälle paneminen on tarpeellinen tehtävään asettamisessa. Apostolien tekojen 6. luku kertoo diakonien eli seurakuntapalvelijoiden valitsemisesta. Siellä sanotaan jakeesta 2. Ne 12 kutsuivat kokoon opetuslasten joukon ja sanoivat, ei ole soveliasta, että me laiminlyömme Jumalan sanan toimittaaksemme pöytäpalvelusta. Valitkaa sen tähden, veljet, keskuudesta ne 7 miestä, joista on hyvä todistus ja jotka ovat henkiä ja viisautta täynnä, niin me asetamme heidät tähän toimeen. Oli kysymys henkilöiden asettamisesta seurakuntavirkaan, seurakunnan palvelukseen. Mutta me tahdomme pysyä rukouksessa ja sanan palveluksessa. Näin valittiin sitten miehiä Stefanuksen, Filippuksen, Prokoruksen, Nikanorin, Timonin ja Parmenaan ja Nikolauksen. 7 veljeä valittiin. Nämä asetettiin apostolien eteen. Apostolit rukoilivat ja panivat kätensä heidän päällensä. Ja Jumalan sana menestyi ja opetuslasten luku lisääntyi. Eli tällaisessakin tilanteessa tarvitaan kätten päälle panemista. Ja se on ihan hyväksi. Sehän on vähän sama juttu kuin esirukous ja siunaaminen. Ja apostolien tekojen 13. luku kertoo siinä heti luvun alussa, apostolien tekoja ja ensimmäisestä jakeesta. Antiokian seurakunnassa oli profeettoja ja opettajia, Barnabas ja Simeon, Lukius ja Manaen ja Saulus. Tämä Saulus on se samainen Paavali. Heidän toimittaessaan palvelusta Herralle ja paastotessaan Pyhä Henki sanoi, erottakaa minulle Barnabas ja Saulus siihen työhön, johon minä olen heidät kutsunut. Silloin he paastosivat ja rukoilivat ja panivat kätensä heidän päällensä ja laskivat heidät menemään. Eli minulle on sanottu joskus, että Jumalahan se lähettää työntekijänsä eikä ihmiset. Ja tällä on sitten haluttu arvostella sitä tapaa, että siunataan kätten päälle panemisen kautta, erotetaan, lähetetään. Mutta tässähän sanottiin, että Jumala oli kutsunut. Jumala kutsuu. Sitten seurakunta erottaa, lähettää. Kiitos Jumalalle siitä, että hän tänäkin päivänä tahtoo sinua ja minua käyttää. Tämä tilanne oli sellainen, että he oikein paastosivat ja rukoilivat. Oli tärkeästä tehtävästä kysymys, johon näitä opetuslapsia lähetettiin. Herra tahtoo, että me tiedämme, tunnemme tämän kätten päälle panemisen, mutta hän tahtoo myöskin, että me koemme sitä ja olemme siinä itsekin mukana. Tämän kautta hän kasvattaa sinua ja minua. Hän käyttää sinua ja minua. Tämä on tänäkin päivänä hänen tahtonsa. Aamen.